Tätä sä tarvit, jos sä haluat mennä kunnon naimisiin. Mitä helvettiä? Sinä turpa kiinni nyt! Ja sitten lähtee. Aika. Miten niin tukkukuorma? En mä ainakaan. No et varmaan tarvii. Kato, siihen tarvitaan miestä. Ja ennen kaikkea sitä miehen luottokorttia. Kyllä sulla on vielä Ismo paljon opittavaa. Kyllä nykyään naiset osaa Parastaaksu! ilman miestäkin. Ja tietysti Sokeria. kenenkäs vuoro? Ismo ja Ossi. Aha, mä selitän ensin. Se reippa sen on menaakin abraukenen olesvat Toilet. Pessa. Jeesus, tätä sun logiikkaa. Tää sanoo, Tekopyhä paska. tulihan se sieltä. Tän sä ainakin tiedät. Laineva kun valla. Se on jänneen me oot mennään. Eduskuntaan. Oikein. Tääkin on ihan helppo. Se oli loissujen aativat. Jäätelö. No varmaan joo, mutta sellainen viinis ennen olisi. Sinä turpa kiinni nyt! Aika. Mä rakastan sua. Mikäs se vastaus oli? No niinkin helppo kuin pessa, mutta eihän Ismo sitäkään tiennyt. Ismo, mihin sä meet? Paska. Kohta takaisin. Pessa. Taas tulla vähän jännät paikat. Ossi! Kyllä sä oot melkoinen sonne.